Laapotti, moro. Tehdään tällä tosi pikainen video tässä, kun on hirveä kanuna elinnet ja muuta, niin halusin vaan nopeasti kiittää. Eilen oli ihan uskomaton juttu ja päivä, ja saatiin sen 100 tilaajaa jo eilen täyteen, niin älytön kiitos siitä. Ja koitetaan uudeksi vuodeksi jotain spessua vähän keksiä. Se, miksi mä oikeastaan teitä videon, on se, että nyt jos on jotain ideoita, niin laittakaa kommenttikenttää, mitä voisi uutena vuotena tehdä. Yritän toteuttaa mahdollisuuksien mukaan. Niin ei mitään, kiitos vielä kerran ja otetaan täriseville käsille vielä kerran. Ja cheers.